nyt haluaisin, että lähdette etsimään niitä uusia mahdollisuuksia sieltä asiantuntijapalveluiden puolelta, lähteä kysymään sellaisia kysymyksiä, joihin ne koneet ei osaa vielä vastata, tuottaa jotain sellaista yllättävää, edistyksellistä näkökulmaa siihen, että miten pieniäkin yrityksiä voi johtaa. Pieni yrittäjä, yksinäinen yrittäjä kaipaa jonkinlaista näkemystä ja tukea siihen päätöksentekoon. Se on semmoinen asia, jolle on aina kysyntää. Että enemmänkin se on sitten meidän markkinointitaidoista kiinni, että miten me osataan niitä uusia sähköisiä palveluita tarjota. Työ alkaa sitten, kun se ALV-lappu on kädessä. Sitten alkaa tulevaisuuden kirjanpitäjän työ. Tämä on hieno ala. Tämä on mielenkiintoista, todella mielenkiintoista. Elävä mielenkiinto asiakkaan ongelmien ratkaisuun. Niin kauan kuin se toimii, niin ei ole mitään hätää. Hyväksytään muutokset ja mennään niiden kanssa. Ja yritetään saada asiakkaatkin vielä innostumaan siihen asiaan mukaan. Tulevaisuudessa pärjätään sillä, että on oikeasti asiantunteva henkilöstö ja puhalletaan yhteen hiileen, että tehdään sitä tiimityötä. Ilman koulutusta niin ei tule pärjäämään. Että se on niin kuin se ydinasia, että ajan hermolla pitää pysyä ja tieto pitää olla päässä. Tulevaisuudessa pärjää sillä, että rohkeasti lähtee mukaan siihen muutokseen ja ei jää paikoilleen makaamaan. Että hyväksyy sen, että ajat muuttuu ja liiketoiminta muuttuu, mutta vahva osaaminen varmasti siellä on sitten se, joka kantaa jatkossa. Asiakkaat kaipaa sitä tsemppausta tähän liiketoimintaansa. Tämän muutoksen läpivientiin ei tarvita uutta teknologiaa. Kaikki tarvittavat palvelut ja komponentit ovat valmiina, mutta tarvitaan eri osapuolten yhteistyötä, sopimista ja standardointia, yhteisten toimintamallien löytämistä. On yksi iso tietovarasto, josta sitä tietoa noudetaan eri käyttötarkoituksiin erilaisilla valtuutuksilla. Meillä on pitkä tie siihen vielä, mutta me nähdään, että se tulevaisuus tulee olemaan sen suuntainen. Vaikka meillä on kuinka hyviä järjestelmiä ja prosesseja, niin silti on henkilötason palveluasenne ja asiantuntemus se, joka ratkaisee. No ensinnäkin tämä toimiala on erittäin mielenkiintoinen ja täynnä mahdollisuuksia. Ja jokaisella on uskon paikkansa tässä ja kehottaisin meitä kaikkia pohtimaan myös meidän omia vahvuuksiamme, mihin me kenties haluamme erikoistua. Niin työt ei kyllä häviä minnekään. Eli osaavia ihmisiä tarvitaan ilman muuta. Kyllä tilitoimistolle jää paljon roolia taloushallinnon neuvonnassa, palkka-asioissa, kyllä työehtosopimuksissa ja monessa muussa asiassa. On paljon semmoista, mitä kone ei voi tehdä. Mutta samaan aikaan niin uusi palvelutuotanto ja tämmöiset digitaaliset vuorovaikutuksen kentät tulee vahvistumaan ja tämmöinen paikallinen osaaminen, spesifi osaaminen tulee korostumaan ja konsultatiivinen osaaminen korostumaan. Se tulee tarjoamaan pienille, ketterille toimijoille ihan uusia mahdollisuuksia. Varmaan on kuitenkin se, että tulevaisuus on digitaalinen ja tulevaisuus on sosiaalinen. Mitä muutahan me ei ihan varmasti tiedetä. Digitaalinen ja sosiaalinen. Kehittyminen. Edelläkävijyys. Mielenkiintoista. Positiivisuus. Paloisa. Jag tror att vi har en utmärkt ljus framtid som bransch. Mielenkiintoinen ja hyvä. Ongelmanratkaisija. Liiketoiminnan osaaja. Neuvonantaja. Muutos.